kilpailu ja täytyy sanoa, että paljon uusia yrittäjiä sitten Turun urheilupuiston viime vuoden Kalevan kisojen ja siinä on ratajärjestys. Jari Saarinen, nuori HKV-mies, 20-vuotias maaotteluedustaja. Sitten Jari Haverinen, 18-vuotias poika, joka juoksi ikäluokkansa Suomen ennätyksen alkuerissä hyväksyttävissä olosuhteissa 10.66. Matti Heusala, nuori HKV:n kova kaveri. Turo Meriläinen, jolla on halli Suomen ennätys viime kaudelta. Erittäin vakuuttavia juoksia alku- ja välierissä. Jouni Myllymäki, vanhempi konkari. 8. viime vuonna, mutta 3. jo 4 vuotta sitten. Ja otetaan personointia, niin kuin ohjaaja sanoi, eli lähikuvaa ja esitellään miehet uudelleen. Saarinen HKV. Haverinen oli siinä. Suomen ennätys 18-vuotiaassa poissa. Heusalan Matti oli tuossa. Neljän radalla Turo Meriläinen, voittaja suosikki veikkaan. Mutta mene ja tiedä. Siinä Jouni Myllymäki, tämä mies on Matti Parviainen, jo vanhempi konkari, Tampereen Pyrinnön miehiä, 4. viime vuonna. Harri Kivelä, hän oli hopealla viime vuonna. Ja sitten Sami Länsivuori, joka varsinkin alkuerässä veti takaa suoralla myötä tuuleen aamulla erittäin nopeasti. Tämä on tosi mielenkiintoinen kilpailu ja voittaja on vaikea ennustaa. Välierien nopeimmat miehet on sijoitettu keskimmäiselle radoille. 3 Heusala, 4 Meriläinen, 5 Myllymäki, 6 Parviainen. Kova myötätuuli oli myöskin välierissä. Takasuoralla juostiin, mutta nyt sitten juostaan vastatuuleen, mutta se on jonkun verran ehkä tyyntynyt, mutta kun naisten pituuskilpailu äsken päättyi, niin siellä ei juuri yhtään hyppyä ollut muuta kuin myötätuulihyppyä. Tämä juostaa nyt sitten heidän vauhdiottoaan vastaan. Katsotaan, mielenkiintoinen kilpailu. Tästä ei kyllä yhtään osaa sanoa, kuka tämä voittaa. Saarinen, Haverinen, Heusala, Meriläinen, Myllymäki, Parviainen, Kivelä, Länsivuori. Valmiin. Ja siitä lähdettiin liikkeelle ja katsotaan, ovatko keskirat nopeampi. Ainakin erittäin hyvin sieltä tulee Jouni Myllymäki, mutta katsotaan, Turo Meriläinen, rata 4, onko hän voimakkain? On. Hallimestari oli paras, 10.71, ja siinä huomataan heti, kun juostiin vastatuuleen, että ajat putosivat. Nimittäin Meriläinen veti 3,9 sekuntimetrin myötätuuleen tuolla takaisuudella 10.37 välierissä tunti taaksepäin. Suomen mestari Turo Meriläinen. Katsotaan vielä uudelleen sisältä. Saarinen, Haverinen, Heusala, Meriläinen, Myllymäki, Parviainen, Kivelä, Länsivuori. Ja Turo Meriläinen, jolla on 60 halliennätys viime kaudelta, hän on nopein ja kiihdyttää voittoon. Katsotaan sitten, kuka ottaa hopea, tasainen rintama. Rata 8 taitaa olla kakkonen, eli Sami Länsivuori. Siltä näytti. Ja sitten mennään